Päivittäinen puheluaihe: kompressori polttaa sulaketta. Ei polta kuin yhdestä syystä. Kompressori joutuu tekemään liikaa töitä, on se sitten jään aiheuttamaa, paineanturi aiheuttamaa tai vuodon aiheuttamaa, niin ne syyt pitäisi sitten selvittää, mutta mitään muuta syytä sille kompressorisulakkeen palamiselle ei ole kuin ylimääräinen työmäärä. No sitten se jää. Minkä takia sitä jäätä sinne tulee? No sitä tulee sen takia, että sinne järjestelmään tulee kosteutta. Ja sitä kosteutta sinne järjestelmään ei tule kuin yhdestä syystä, eli siellä on vuoto, jonka takia se kompressori joutuu tekemään sinne uutta painetta kosteesta ulkoilmasta, jolloin se kompressorin kuivain sitten kuivattaa sitä ulkoilmaa, jota se paineistaa. Ja sitten kun sitä on tarpeeksi sitä kosteutta siellä, niin se alkaa mennä eteenpäin järjestelmään se kosteus ja se jäätyy.